hyvää huomenta. Pakko oli noita testoamaan, että pitääkö teillä parvekkeella voi kuvaa, kun nyt on valmistunut tämä parvekeremontti. Paistaa tuo aurinko sille, että en tiedä näkyykö tästä mitään nyt. Saisiko sitä jotenkin heijastelemaan muualle? Katsotaan nyt testit. Heinonelle ainakin tulleen silmän mielestä näyttää, no pilvit tuota valoa vasta. En tiedä sitten millä se näyttää pitää jollaan. Niin kyllä tuo sinäkin hyvän näkö. En tiedä. Pilvit siis hyvän näköistä. Hörkirjasta aina vähän lehdistä. Suht ok. Tässä tuiki tärkeässä kuvaustestissä mulla on testilaitteena Vismicrelux 200H ja Buddha version 1, joka tykkää välillä kusta tuolta ilma-aukosta, kun minä olen ihan liikkoa sinne. Riikoisin, että Ikean pullossa oleva Sölybäramen Gamtytmet, mikä on vierikuutu. Voi voi. Teikkö se näkyy? En tiedä. Kohta näkyy, kun koitan kahtoa se video. Jos on perseestä, niin sitten muutetaan kuvaluun. Nyt on nimittäin semmonen tarkoitus, että yritän vähentää radikaalisti tuota sisällä höyryttelyä, kun valmistui tämä parveke. Sitten sisällä höyryttelystä tullut semmonen helvetinmonen lisma joka paikkaan, mitä mä näen, joka perkeleen koloseen. Yksi päivä tuossa kahteni, mä tykkään katsoa Stargate Atlantis. Saaren jo DVD:ltä. Olen kahtonut sen aika monesin läpi, kun on vähän niinku jollain tavalla sekaisin, kun tykkää kahtoa vaikka tiin tarralle, mitä siinä tapahtuu, jos se on ulkosarja. Mutta silti se vaan on hyvä. No, pointti oli siis se, että rupesin kahtamaan niitä bokseja tuossa, niin ne on näin pinoossa. Perkele, siellä välissäkin on sitä lismoa tuosta höyrystä. En suosittele kenellekään sisällä höyryttelyä. Tai jos on ihan pakko sisällä höyryttelyä, niin sille, että jätkä on sisällä, tai lady, ja pää on ikkunasta ulkona ja puhaltaa sinne ne höyryt. Muuten on kyllä niin lismassa kämpä, että ei mitään jää. Villissä Pohjolassa on niin perkeleen kylmä jo nyt.
Ja piti ottaa tämä talvihuppari käyttö, missä on hirveä karva tukki sisus. Ei muuten höyry paleltuu ihan perkele kuolijaksi. Vaikka ommokin turkkia on siunaantuna jonnin verran, mutta ei se lämmitä. Hyvin tuo varjostaa ainakin, kun puhaltaa tuolle putkeen pelivi. Ja aamutuin mä riittää. Ja mä en näe tuo pilviä muuten mittaan arkinen. Vähän sen paremmin näkyy. Mutta tämä oli tämmönen testi. Pysykin höyryissä. Tarkistellaan tilannetta.